on tilanne semmonen, että tämä riisto saa loppua. Meiltä viiään kaikki. Nyt on korkea aika nousta barrikaadelle. Laittaa delegaatio Helsinkiin, niin kuin laulussa sanotaan, sorroa yöstä veljet noustaan, tää on viimeinen valssi ja niin edelleen, niin edelleen. Suomi on teille tasapäille luotu, keulassa marssi, keskiverto ruotu. Teillä on taito lipoa ja nuolla ja pappimiehenä kuolla. Teillä on taito olla samaa mieltä, viisas ja käyttää pyöreätä kieltä. Jankussa ranta, raska, keno kaula ja taito mukkona laulaa. Terveisiä perseestä yhteiskunnan lukee, kärsii housut ja liitulaita kutee. Mikä se teidän nimenne nyt oikein olikaan? Minä olen Pertta Barbara Huuskonen. Vähän niin kuin BB. Tämän ranskalaisen filmitähden, tämän Birdet Parketin mukaan, ei Tuppikon mukaan, joka on DD, jos AA-ihmisenä ymmärrätte. Siis mitä? Mitä? Huomenta! Mitä? Huomenta! Mitä?